Moi! BMX9 on aito high-end mikrostereosarja. Siinä on korkealuokkaiset osat ja se tuottaa huippulaadukasta ääntä. BMX9 sai viime vuonna parhaalle mikrostereosarjalle annettavan EISA-palkinnon. Soittimen etuosassa on harjattua alumiinia ja hairline viimeistely. Kaiuttimissa hohtaa kiiltävä pienolakka, joten ulkoasu on yleellinen. Kolmetie-kaiuttimissa on erilliset suodattimet ja bassorefleksijärjestelmä, joten kaikki äänialat kuuluvat jykevinä ja kirkkaina. Jos haluat virtauttaa musiikkia, BMX9 on oikea valinta. Musiikin kuuntelu onnistuu Bluetoothin, DLNAn tai AirPlay-toiminnon avulla. Musiikin kuuntelu onnistuu myös USB-muistitikulta, CD-levyltä tai radiosta. Voit ladata puhelintasi ja kuunnella musiikkia samanaikaisesti iPhone, iPod-telakan avulla.